Sitten mä sen tuon mun paikallaan. Niin kyllä. Syö. Ja tuossa. Yeah.
Tämän mukaan tämä on monta vuotta vanha. Niin, nähtävästi 044 210 ja 355. Jos hän on tietää yksi.
Joo. Odotan vielä joo. Sen verran, että jos sillä oli jotain pettä. Tell Harry where is that? Opposite. Just opposite this window. Okay. Yeah. How many? 20 meters in that direction. How many? Yeah.